Eli meidän tutkimusryhmä koostuu 29 tutkijasta, joista puolet on tohtorikoulutettavia ja puolet on sitten jo väitelleitä tutkijoita. Ja niistä sitten 4 on näitä vastuullisia tutkijoita. Eli meillä on aika pieni, kompakti ryhmä, mutta samalla se on ainakin mun mielestä nuorekas, innostunut ja aktiivinen porukka, jolla on aika vahvat kansainväliset kontaktit. Ja se, mitä me tutkitaan, on siis eurooppalaista, uusimman ajan eurooppalaista kirkkohistoriaa. Uusimmalla ajalla tarkoitetaan 1900-lukua, eli ajallisesti se meidän tutkimuskohde on varsin laaja. Ja alueellisesti me taas sitten liikutaan, voi sanoa, että Itä-Euroopasta Maltalle, Yhdysvalloista Kiinaan, että myös alueellisesti aika laaja tutkimuskohde meillä on. 1900-luku monella tapaa on kiinnostava tutkimuskohde. Se oli hyvin kuohuvaa aikaa Euroopassa. Oli nämä maailmansodat, erilaiset poliittiset, ideologiset mullistukset. Ja näillä kaikilla tietysti oli vaikutusta myös uskonnolliseen elämään. Ja se on niin kuin se meidän kiinnostuksen kohde. Voisi sanoa, että kirkkohistoriallinen tutkimus, 1900-lukua koskeva kirkkohistoriallinen tutkimus, se on tärkeää sen takia, että siinä pystyy hahmottamaan niitä pitkiä kehityskulkuja, havaitsemaan sellaisia muutoksia, joita ei niin kuin ihan yhdessä pienessä hetkessä välttämättä havaitse. Ja toisaalta sitten taas se tutkimus myös voi kohdistua tällaisiin isoihin yksittäisiin tapahtumiin, konflikteihin, mullistuksiin. Vaikka tämä meidän tutkimus on tämmöistä yleiseurooppalaista tutkimusta hyvin pitkälti, niin meillä on sitten tietysti myös erityinen vastuu tästä Suomea koskevasta tutkimuksesta. Suomen kirkkohistoriaa ei kukaan muu tutki kuin me suomalaiset, ja senpä takia se on myös osa tätä meidän tutkimusryhmän toimintaa. Nämä meidän tutkimuksen tai kiinnostuksen kohteet voi oikeastaan jakaa 4 keskeiseen teemakokonaisuuteen. Ensinnäkin me tarkastellaan uskonnon, politiikan ja nationalismin kytkeytymistä toisiinsa. Sitten toiseksi me tutkitaan yksittäisten kirkkojen välisten organisaatioiden, eli erityisesti niin kutsutun ekumeenisen liikkeen toimintaa, varsinkin kylmän sodan vuosina, eli mikä niiden asema oli politiikassa, yhteiskunnassa ja miten tämä uskonto kytkeytyi tähän kaikkeen. No sitten kolmas kiinnostuksen kohde meillä on uskonnolliset vähemmistöt, niiden asema ja tämmöisten uskonnon aiheuttamien kiistojen, konfliktien aiheuttamat tilanteet Euroopassa. Ja sitten se neljäs ja viimeinen kiinnostuksen kohde meillä on tämä muuttuva suomalainen uskonnollinen maisema ja se, että miten uskonto suomalaisessa yhteiskunnassa on 1900-luvulta ihan näihin päiviin asti, niin miten se on siinä vaikuttanut ja miten tilanne on muuttunut. Ja nämä on ne 4 tärkeintä meidän tutkimuksen semmoista fokusta. Tai semmoinen ainainen haastehan on se, että miten tehdä tästä tutkimuksesta kiinnostavaa myös muille. Ja miten esimerkiksi näitä historian tutkimuksen keinoin, näiden ilmiöiden tarkastelemista, miten me saadaan sitä näkökulmaa vahvemmaksi niin, että yhteiskunnassa laajemmaltikin se herättäisi kiinnostusta ja osattaisi myös hyödyntää tätä tutkimusta, mitä me tehdään. Sehän tässä on kuitenkin tarkoituksena, että tällä on jotain annettavaa laajemmaltikin. Ja mä uskon, että se on sekä mahdollisuus että haaste.